MVP ja puukko koldilla. Siis mä oon ainut meidän Fade Gamingiltä, joka on niinku striimaa. Tai niin. Herri, kun katsot tää mun, kato, näet sitä, you noob. Toisella puolella. Let's go! Meissä ylhäältä, mä lähden täältä. Heti eka. Ajattelin, jos mä täällä saisin kareen. Heti toinen! Heti kolmas! Ei! Tää tekis tuki muhun. Edu lähetti tosi pitkän OMG-viesti. OMG. Meikä veti jo kolme ilman kuolemaa, mut sit joku heti muhun stuki. Oh my god. I'm sitting at the campfire and we're singing the campfire song. Joku löi mut riftillä. Moro kaikki kattojat. Meillä on jo kaksi. Ja nyt tuli kolmas, Jorma Paskajärvi. Ei, siinä olisi ollut triple, olisi ollut siellä. Melkein. Meillä on jo 4 kattoja. Voi perse. Ei perse, toi huomas mut. Tämäkin huomas mut. Ei. Tässä kyllä tippuu koode, mutta tää on vähän pakko tehdä. Oot aika lailla paska pelaa, parempi kuin se. Jorma. Eka peli tänään ja sekin on puukollani. Ei perse! Tässä olisi tullut triple monta kertaa. Oho! Triple. Hostile raps. Oi täältä mä... Ei saada.
Nyt ei oikein kehtää trollata, kun HCXD ja räpsejä ja... Mut mä sain ihan just kareen, joten mä pistän UAV:lle. Ei! Rapsit tuhos mun HCXD. Miten meillä on 4 kattoja? Meillä on ollut jo yli 5 minuuttia 4 kattoja. Hyvää huomenta. Jos sit tuu pelaa B-ota, niin lähet täältä ryhmästä. Ja meillä on striimi menossa. No se on vaikka boa. Okei, käy kusella. Juo elämässä alas pullosta ja tulee takaisin. Miten ne räpsit oli näin lyhyet? Mä en kuullu kertaakaan räpsei. Oho. Tiedän kuka sä oot. Sä oot Juska ehkä. No siis kuka näistä ei ole nobo? Mä oisin saanut trollattua yhtä, mut en mä halunnut, koska... Puukka. Joo. Oli, eikö ei ollut silloin vielä räpsit, mut siellä oli 3 muuta jätkää siellä jossain. Eikö ne edes tappanut mua? Tein tein. Stupid people don't know anything. There's some stupid, stupid, stupid people. Stupid people, whoa. Stupid people, whoa. Stupid people, whoa. Stupid, stupid people. Stupid people, whoa. Ay, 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 ay. Riku, sä oot tän servun 3. paskin, jos mua ei lasketa, koska mua mä en oo pelannut 25 matsia. Ah, tää on raatiosta. Meikä vois vetää 30 ja 0 tossa, niin mä saan 30 raatia, sit mä oon eka. No jonkun 41 levuisen KD on 431. Henkka on täällä. Miksi sä tullut tänne ryhmään? Okei, mut mun pitää tappaa aika paljon sua, koska mä en halua, että mun KD tippuu. Kumpa tää Henkka tulis meidän ryhmään? Sais jutellakin sen kanssa. Oikealla. Tavataan siellä... Tavataan siinä ihme kalliolla siinä.
Täällä! Täällä! Vai tarvitse backstappareilla? Sait se tosta revengi. Ei, siinä oliks toinen. Tää vaan tässä kalliolla koko ajan. Täällä, te siellä Prestige Masterit. Ei kun nyt se lähti. Päivä, mitä äijä? Kasuhan juo äijä. Niin, mut se on äijä. Rikkuu, missä sä oot? Hei! Täällä kaikki tulee melkein vähän myöhään. Ei hitto! Hei Henkka, jos sä näet sellaista vihreä pukuista, mikä vaan seisoo, niin älä tapa sitä. Koska me tehdään vuoro tällä sen kanssa tappoja. Oota, missä sä Riku oot? Okei, no mä tuun teidän spawnille. Oh. Se glitsaa. Niin. Joo. Tänä mä kuolin, mä oon menossa. Mä vedän 3 ja 4. Ei, täällä on tää Dio 13 innitaattor. Ai perse. Ninja tossa sinne jotakin. Ei, joku sniputti mut. Riku, tuu isolle kirkolle. No oikein, älä. Edu, mä en käytä ripperiä, koska mä vedän tätä puukkoa goldille. Käyttää puukkoa. Se otti minun puukon. Tuu kalliolle. Isolla kivellä, käsi soralla, paska housun tulee ihan pientää lientää. Ei oo mitään vittua. Mä oon täällä teidän talossa, teidän spawnin talossa.
Teabagging moment. Täällä yhdellä oli Dark Matter. Mä en oo var. Ja sit se ei tappanu mua. Mä oon isolla kirkolla. We're sitting at the campfire and we're singing the campfire song. Ei! Mä trollasin tätä yhtä. Mä menin maahan ja sit se yhtäkkiä vaan huomasi. Se on siellä kirkolla. Eikö mä ois olla kirkolla? Ei! Välisee! Jei! Karvoja! Ei! Mä haluan top 3, niin mä saan dabbää. Ai perhana. KD kyllä laskee ihan mukavasti. Pylly! No okei, okay, mä en välitä mun koodesta. Mä välitän, että minä saan tämän! Mä sain Ashkamon. Hei, täällä kirkossa on yksi. Ei oo enää. Oi perres. Oisin halunnut trollasta. No! Kaikki tappaa, kun mä yritän trollaa. Oho! Kattokaa, toi oli kunnon ninja moves. Toi oli kunnon ninja moves. Ei saanut resittiä sen jälkeen. Vielä 80 tappoa päälle. Ei kun 180. Okay. Perkakola. Onko nuutti teillä? Ovoli... Aa, niin mä ostin eilen ton. Voi pärsi. Hetkone. Win 15 Objective Games. Hei, mennäänkö se de?
Mulla pitää aina tapahtua verkkokirja. Moi. Metti patkes. En tule jompiota. Pitää mennä multiin. Mulla on striimi menossa. Henkka. Joonatan. Mikä se on nattipeo? Ei jumaa. Mä joina sinne. Mennään custom gameja. Mennään custom gameja 2v2 random sakit. Tai minä ja Riku, me saadaan käyttää pelkkiä meleitä. Tän on ihan sama. Ne saa käyttää mitä vaan. Kuka vaan saa käyttää mitä vaan. Koska... Ne. Ei kun se on rakeku itse. Ei se ikinä tuu mitään södöä. Kaikki. No sitten jomalle kummalle yksi botti. Okei, Henkalle tulee. Oota, millä puolella Henkkaa? Henkalle otetaan hardened bottia. Käykö? Eikö niin, mun pitää vaihtaa asu.
Ja minusta striimiä ei saa kattoa. Meni jo. Hei Henkka, sun pitää mutata minut jo Ukir ja Samu. Koska ettei kuule vastustajia. No mä puhun taas niin Samuunkin. Hei mä otan pommi. Se on glitsi. Mä rektasin yhden botin. Suojele. Hei, se on meissä jonnekin muualla. Nyt mä käytän meleitä. Riku, mä menen sinne niin ja defusaa sinne yhteen paikkaan. Joo. Ja no mä menen tänne aalle. Älä mene siihen laatikkoon. Puolelle. Samu, miksi tulit meidän puolelle? No ei mitään, kun se on minä ja Riku vastaan loput. Joo. Mä puoli. Kyllä. Vaihat. Mä sitten endon tai en ota sua partiin mukaan. Eikö sun pitää vaihtaa puoli? No vaiha sitten. Me tähän change team ja sitten podcaster. Niin. Trollataista. Älä! Thank you.
eikö se spektaa? Hei, kato, aika nice. Ei. Ei. Koska se menee joka henkan puolelle, että spektaa. Mä menen nyt tänne. No hei, teillä on kaksi hardened pottia. Ei Henkka! Henkka on kusipää. Joo, Riku, 1v2 klutsi. 1v2 klutsi, se on vielä. Älä tapa. 1v2 klutsi. Älä tapa! Riku, klutsi! Klutsi. No ku Samu, se et saa kertoo. Joo. Ei voi. Ui perus. Missä se on? CDP:llä. Eikö me ollaan Black Opsilla? Me CDP:llä. No hei, siellä on kaksi Hardened-bottia. Molemmat on... Niin. No kun ne on veteraan-botteja. Niin kuin mä sanoin vahingossa, ne on veteraaneja. Jos ne huomas mut yhdestä piilosta, niin eiköhän ne sitten ole veteraaneja. Kuole Riku. Hei Riku, älä tuu tänne. Älä tuu. Älä tule Juman kautta. Jätkä heitti niinku muhun kummataks. Yks niistä kuoli. Riku, et ois tappanu! Se on meidän defuse vuoro. Olkoon, mä menen A-alle. Kaksitoista. Ei! Kusipää! Miks se hardhaa kompetäksellä? Okei, tosta olis kyllä pitänyt ehkä hardhaa olla. Hei klutsaassa. Kyllä voi. Heitä drop-hysystä meitä sinne. Ja kato, kun se ampuu, niin missä se on. Sinne vaan nyt. Eiku, joo! Ei. Se loppui just keske. Joo, mä tiesin, että se on tässä.
Samu! No men noitten puolelle. Kato, kun tuolla oli jo epiä. Mikä halutaan end... Mikä osaa endata ja removata sut tästä partista? Ei tehnyt klutsia. Ei tehnyt. Ei tosta tuu klutsia. Ei tule! Ei tule! Klutsi tulee sille, jos sä oot... No niin, se tulee silleen, että jos sä oot elossa, jos sä oot ainut elossa oleva teidän tiimistä, ja defusaat, jos on yksi tai enemmän pelaajia. Toi ei ollut klutsi. Samu, voihan nyt puoltaa. Mä endataan tai remuvataan sut tästä partista. Rikku, heitä noin droppisysteemit helvettiin. Ei, ne menee alle. No niinku tää on minähän Rikku vastaan. Hui, ne molemmat täällä. Hei, shh. Nonni! No niin, mä mutan samoin, kun se meni noitten puolelle. No vihdoinkin Samu meni noitten puolelle. Mä otan... Mut mistä se tiesi, että mä olin niin, tulossa niin defusaa, kun ei se voinut nähdä, ei se voinut nähdä mua. No ei sillä, ei sillä toimi sickness, et mulla on hardware. Me trolla henkkaa, tyt. Homo! Nonni! Hetkinen, Samu ei tii tota yhtä spottia. Ootsä mutannu, Samu? No niin, Samu ja nämä kattoo ihan varmasti musta riimiä, niin ne tietää missä me ollaan. Ku tämä Henka... Hei, älä men B:lle, mä men B:lle. Se edes nähnyt mua ja sit se vaan löi yköseen. Mitä helvettiä? Miksi sulla on ihan pelkkä Razorbacki eikä mitään attachmentteja? Jos joku muu kuin Henkka
tätä plänttää, niin... defusa, niin ne defu... Hei, 1v2 klutsi oisko? Heitä smoukkeja sinne. Heitä smoukkeja vaan niin perhanasti sinne. Heitä smoukkeja, smoukkeja, smoukkeja. Siinä meni yksi. Heitä smoukkeja, kun se on siinä yhdessä paikassa. Et saanut klutsia. Ei tästä voi tulla. No. Niitä ei saa käyttää. Ei. No eihän niitä ole kiellettykään, mutta älä käytä, koska meidän defend-vuoro. Sit kun se on attack-vuoro ja ne on plänäänyt, me piiloon ja mä jää suojelemaan sua ja käytä HC. Älä käytä tässä defendissä. Mä sain hitmarkkari ja sit mä otin äkkiä tämä eissi. Kato! Miten tosta voi tulla hitmarkkari sitten? Huh, löi ohi ja... Ting! Mä menen aalle, mä menen aalle. Okei, okay. Mut älä käytä sitä tällä rannalla. Nyt lää... Meneekö ne B:lle? Riku, älä tuu tänne. No mitä?! Siis tää putti edes katoo mua ja sit se vaan niinku rektaa mut. Joo, toi botti pitää tappaa ensi kerralla. Nyt olisiko Activekamo? Olisiko Activekamo? Smoke. Smoke ja Activekamo. Nyt! Varo siinä fragi. Pen! Hardasko! Jos se hardaa, niin... Riku, mitä tätä vituttaako? 6-6. Nyt käytä molemmat HC:t. Hei, oota, mä laitan tämän C4. Hei, sano sitten, kun räjäytän. Älä sä räjäytä, mä räjäytän. Sano sitten, kun... Nyt vie se jonnekin, vie se jonnekin! Eti sillä tyyppi. No niin, tää toimii aivan mainiosti. Hei, seuraavalla Hei, älä tapa. Mä haluan ampua sen singolla. Oota. Ei. Hei Riku, sitten seuraavalla attackillä mä laitan taas sen nelosen siihen. Se toimi niin hyvin.
aloitin henkkaat lasella. Se botti pitää rektata ihan ekana, koska se tietää kaikki spotit. Verkkovirhe. Mulle tapahtuu koko ajan näitä. Sun mutsis on laama. Sun mutsis on laama. Burn. Joo. Sano sitten. Hei, vie se jonnekin, vie se. Se botti on enää jäljellä. Tää on niin OP. This is unstoppable. Mä menen A:lle, sä meet B:lle. Riku, kato, onks tää hyvä spotti? Ui perris. Hui. Oota, meissä sieltä, mä menen täältä. Oota, mennään yhtä aikaa sinne. Ok. Heitä sinne smokeja sinne päätyihin. Nonni. No kun tää Samu kämppii vaan tässä. Ja oottaa, että minä tuun siihen. Äkkiä. No niin, sä hävisit. Äkkiä pois. Hei Rikku, 50 vailla HC. Oisko? Hetkone, sai käyttää mitä aseita vaan. Mä käytän mun man of... Mun kasuha you left the game. Oota mä... Miks ne leftas? Hei, miks te leftasitte? Joo. Et sitten varoittanut mitään. Joo, mennään nyt vetä sitä puukkoa kollille. No ihan sama, en minä jaksa. Okei, kyllä minä onkin menen. Niin ei oo muutakaan tekemistä. Ei.
Tässä sit mä menen editoimaan video. Riku, Jugi on vähän muulla, tämä Edu on vähän muulla koko 7 käyttäjällä pistää valeen dislike. On. Joo, tästä riimi loppuu tähän ja mä menen editoimaan videoa.